Tervetuloa tänne Helsingin 8.0 Keinan studion pariin. 3-1 johtaa Jokerin nyt ässä avauserän jälkeen. Siinä Jokerit pikkusen oli hermostunut avauserässä, kun ässät pääsi tasoittaa pelin. Eikö näin mennyt? No joo, kyllä se jääkiekko on aina oikeudenmukaista, että ehkä numerot määrittelee jokereita tällä hetkellä. Että kyllä hattua tarvii nostaa ässien moraalille ja kuinka tiiviisti heidän viisikkonsa puolustaa ja myös hyökkää. Että jotenkin tuntuu, että ehkä jos peliä katsoo, niin että ässät pelasi paremmin kuin jokerit, mutta tilanne on silti 3-1, että jääkiekko on aina oikeudenmukaista. No, Jokerit on nyt suoraviivastanut peliä huomattavasti Tomek Valtosen alaisuudessa, niin miten näet, että miten tämmöinen pelityyli nyt sitten mahdollisesti palvelee Jokereita pudotuspeleissä? No kyllä varmasti palvelee, että kyllä siinä on ihan selviä piirteitä, niin kuin, että hyökkäys pyritään aina päättää laukaukseen ja keskialueelta omista pyritään kääntämään tosi nopeasti ja saamaan niin kuin suoria hyökkäyksiä ja kyllähän se on ihan selvä asia, että mitä nopeammin sä käännät, niin sitä vastustaja ei kerkeä ryhmittäytyä ja valmistautuu siihen, niin sitä parempi, että se tuntuu vähän, että ehkä monilla muillakin joukkueilla on se tämän päivän trendi taas, että kyllä sitä niin kuin varmasti hyötyä on. No ketä on tämmöisiä pelaajia nyt, ketä nostaisit Jokereista esille nyt pudotuspeleissä, niin kuin tämmöisiä menestyksen arkkitehdit? No Leland Irving on varmaan niin kuin se tärkein pelaaja, että hänen täytyy onnistua. Yleensä mestarijoukkueella on paras maalivahti, että kyllä se aika paljon sille osastolle menee se tärkeimmän pelaajan titteli. Muita, niin Jokereillahan on kokeneita pelaajia, menestyneitä pelaajia paljon. On Karalahtee, Väänästä, Ruutu, Haal. On nähnyt paljon maailmaa ja kyllä näiden pelaajien esimerkki on varmaan aika tärkeä sitten lopullisissa väännöissä. Kyllä se sieltä Teräväinen tietenkin on hyökkäyssuuntaan aika suuressa roolissa ylivoimalla ja hänen onnistumisensa on kyllä kans tärkeä. No mites mietit Jokereiden erikoistilanne pelaamista, jossa nyt tuli maali, viimeinen 3-1 maali tuli ylivoimalla, niin mille erikoistilanne pelaaminen näyttää? No Jokereiden ylivoiman pelaaminen on ollut aika heikkoa kuitenkin, että se osa-alue ei ole vielä kyllä mun mielestä kunnossa, että nyt nähtiin myös Sillä oli alivoimalla 2-2-1 tuossa, mitä ei voi niin oikeastaan tämmöisissä peleissä tulla, eikä keväällä varsinkaan, että Jokerit on päästänyt oikeastaan ylivoimalla maaleja nyt omiin, jotenkin tuntuu, että se on vähän uskomaton, mutta he pelaa neljällä hyökkääjällä yhdellä pakilla ja silloinhan tämä vaara on tietenkin olemassa, että toisaalta hyökkäyspäässä on niin paljon taitoa, että se varmaan niin kuin siinä on haettu sitä, että kaikille saadaan taitaville hyökkäjille peliaikaa ja sitä kautta myös ratkaisuvoimaa sinne ylivoimaan, että siitä se varmaan johtuu. No sitten jos mietitään vielä tätä matsia, tilanne nyt siis 1-3 Jokereille, niin mitä Sillä kuitenkin aika hyvin pelasi, niin mitä Sillä pitää nyt sitten vielä tehdä, että ne tulokset tai niin kuin tulos olisi esimerkiksi tasan tai tässä jopa päätös johtoon? No kyllä tässä varmaan niin kuin Sillä vähän semmoista uskoa tavallaan koetellaan, että miten heidän niin kuin moraali kestää ja semmoinen usko, että ja mä luulen, että kyllä kestää. Sen verran hyvin he pelasivat, että ei he ole missään nimessä luovuttanut tätäkään peliä, vaikka ei ole panosta eikä muutakaan. Mä näkisin, että Jokereilla sen sijaan aika paljon parannettavaa tuossa viisikkopelissä. Tuntuu olevan yllättävän levällään ja hyökätään vähän miten sattuu. Ja ehkä se on tavallaan semmoista hermostuneisuutta ja se pelin tärkeys näkyy niin kuin väärällä tavalla. No mites näette, että Jokerin pitäisi nyt, millaisella asenteella Jokerin pitäisi lähteä tähän toiseen erään, että varmistellaanko vähän vai jatketaanko aktiivista pressipeliä? No nyt ensimmäisessä erässä näytti, että olisi voinut yllättävän passiivinen, että olisi voinut karvata ehkä, jos ajatellaan, että halutaan väsyttää vastustajaa vähän vähiä miehiä, niin olisi ehkä voinut karvata aggressiivisemmin.
nyt taas sitten kahden maalin johto. Me ei voi täysin kyllä passivoituakaan, että se, mutta ei, mä luulen, että Jokerit jatkaa aika lailla samalla lailla. Että jos ei ole selkeä mahdollisuus, niin otetaan keskialue kiinni ja sitten kun on paikka, niin sitten mennään. Okei, kiitoksia. Kiitos. Me seuraamme, miten toinen erä etenee Porissa ja voit tulla vaikka paikan päälle seuraamaan. Illalla sitten katsotaan myös jalkapalloa, jolloin Arsenal kohtaa Bayern Münchenin Saksassa.